on tiukka. Kyllä se aukeaa, eli se on menossa oikein. On oikein, tai siis Varokaa ettei sit pongaa siellä. On vähän, mutta ei silloin mitään liikaa. Nyt jos eikö taas sieltä kunnettua? Se lähtee sitten oikein paikkaan. Eikö tuot tonne väliin? Siinä, mä en oikein tiedä, että voiko siinä pitellä hirveästi kiinni. Ne sanoo. Ei se sitten ei oo tarpeeksi reikää. Ville! Lauri sanoo. Ei mites sitten kun se lähtee kaatuu, kun sä pidät siitä tukista kiinni, niin se on sun naamassa se tukki. Ei se on ihan valmis veneen vielä. Voit ajaa se ydin poikki, eli ihan keskeltä terän kärrellä. Hei, varokaa sitä ettei se hyppää sit se vitu tukki sun naamaan. Meillä on nyt tässä tää, mitä yritetään. Ajat tänne puolelle, ajat täältä päin. Vähän mennä sulle hermo. No meni ainakin sinne suuntaan mihin piti.